kirjallisuusseuran luentosarjaa venäläis-suomalaiset kirjallisuussuhteet 1917-2017 seuraamaan. Kiva, että olette jälleen päässeet paikalle. Kiva, että jaksatte vielä kirjallisuuden jälkeenkin kirjallisuuskeskustelua. Tänä vuonna siellä nyt erityisesti ei Venäjän teemaa hirveästi nyt esillä ollutkaan. Jelena Chisova kuitenkin näyttävästi esillä. Chisova, jonka osalta voidaankin mainostaa sitä, että ensi vuoden puolella on ilmestyvä sitten pitkään odotettu hänen teoksensa Naisten aika ilmestyy suomeksi. Tuo palkittu romaani Venäjänsin käännetään ja Intokustannus sen julkaisee. Ensi vuonna tiettävästi muutenkin on hiukan paremmat tilastot tulossa, että uusia suomennoksia tiedän olevan tekeillä. Jevgeni Vadalaskinin romaani Aviator, eli luultavasti jotain sen suuntaista kuin Lentäjä, nimellä tulee ilmestymään ainakin ensi vuoden puolella, joten joitakin uusia teoksia on tulossa tänä vuonna, niitä on vähänlaisesti ollut. Ilmeisesti kuitenkin Likeltä tuli tuo räiskintäromaani Metro 2035, kuka siitä sitten kylmästä iestä ja selkäpiitä karkuvasta prosasta tykkää, niin sitä sitten sopii tuosta teoksesta seurata. Tänä iltana meillä on taas, kuten aina, kaksi luentoa tarjolla ja toimitaan kuten tavallista, eli kuunnellaan molemmat luennot ja keskustellaan sitten jälkimmäisen luennon päätteeksi. Voitte esittää kysymyksiä luennoitsijoille. Ensimmäinen luennoitsija on meidän maisterimme maailmalla. Oppiaineen ylpeydellä saatan hänet esitellä. Filosofian maisteri Anna Ruha, joka on kirjoittanut meillä erinomaisen progradun tutkielman aiheesta, josta hän tänään sitten meille luennoita sotaneuvostovenäläisessä kaunokirjallisuudessa. Valmistuttua Anna on toiminut koulussa Venäjän opettajana niin Helsingin yliopiston Viikinnormaalikoulussa kuin Ykkösnorssissakin, ja tällä hetkellä sitten puuhailee kaikkein tärkeimmän parissa, eli otetaan heitä vastaan. Mutta tervetuloa Anna, ole hyvä. Ei sitä kukaan siinä tilanteessa oikein sen kummemmin laittanut edes merkille, että
sotaveteraani ja sotaveteraani. Siitä on molemmin puolin. Ja mun siis perheen kasvoi silloin, me asuttiin 5 vuotta Venäjällä, koska mun vanhemmat lähti sinne lähetystyöhön. Ja tää on se tausta, miksi olen aikanaan Venäjällä ajautunut ja ylipäätään siihen kielen ja kulttuurin ja kirjallisuuteen rakastunut ja sitten täällä Helsingin yliopistossa sitä opiskellut. Ja varmaan se, miksi tämä aihe on mulle jotenkin niin tärkeä, niin liittyy myös siihen, että mun oma äidin isä on ollut sotaveteraani, eikä sen talvisodassa, vaan jatkosodassa nuorena poikana, mutta kuitenkin hän kertoi niitä sotakertomuksia sieltä rintamalta. Ja talvisota sitten taas aiheena tuntui neuvostovenäläisen kaunokirjallisuuden näkökulmasta mielenkiintoisemmalta, koska se on tietysti paljon marginaalisempi aihe kuin sitten suuri isänmaallinen sota. Ajattelin tässä esityksessä edetä sellaisessa järjestyksessä, että hiukan ensin puhun historiallisesta kontekstista ja siitä sotapropagandasta. Sen jälkeen siirrytään tarkastelemaan sitten talvisotaproosaa erikseen ja talvisotarunoutta erikseen ja niissä toistuvia temaattisia motiiveja. Ja jos ehditään, niin sitten vielä katsotaan tarkemmin viholliskuvaa tässä kaunokirjallisuudessa. Eli millaisia nimityksiä suomalaisista siinä käytettiin ja millaisena heidät kuvattiin. Mutta ennen sitten täytyy nostaa esille nämä kaksi teosta, jotka on sellaisia, voisi sanoa, talvisota kaunokirjallisuuden kulmakiviä. Ensimmäinen on tuo Valentin Kiparskin Suomi-Venäjän kirjallisuudessa, jossa Kiparski käsittelee tietysti paljon muutakin kuin talvisodan kirjallisuutta, mutta hänellä on siellä myös hämmästyttävän kattavaa lista ja myös analyysiä talvisodan kaunokirjallisuudesta. Nimenomaan siis siinä mielessä hämmästyttävän paljon tietoa, että tämä kirja on ilmestynyt 1945, eli ihan siinä juuri sodan päätyttyä. Hän on siinä vaiheessa ehtinyt jo kerätä tosi paljon keskeistä materiaalia kaunokirjallisuuden näkökulmasta. Ja mä olin sen verran onnekas siinä vaiheessa, kun tein tätä tutkimusta, että suunnilleen samoin, eli jopa samana vuonna, kun tätä aihetta aloin tutkistella, niin ilmestyi myös ihan uusi Pavel Petrovin talvisota-bibliografia, jossa on hyvin kattava lista erilaisia julkaisuja. Tosin siinä on se haaste, että tässä pitkässä luettelossa hän ei ole millään tavalla määritellyt sitä, että millaiseen tekstityylilajiin nämä teokset kuuluu. Eli se oli sitten ihan vaan kallattavissa ja osittain pääteltävissä, että mitkä teoksista voisi olla kaunokirjallisia teoksia. Historiallisesta kontekstista, tai historiallista kontekstia ajattelin lähestyä en niinkään tällaisella poliittis-historiallisella talvisodan vaiheiden läpikäynnillä, ne on varmaan tärkeitään selvillä, mutta ajattelin puhua hiukan talvisodan erilaisista nimityksistä, koska sen, meille termi talvisota on, tai niin voi sanoa meille, mutta suomalaisille talvisodan käsite on tosi selkeä ja vakiintunut, mutta se on polveillut hyvin paljon, varsinkin neuvostovenäläisessä ja venäläisessä historian tutkimuksessa ja kaunokirjallisuudessakin, vaikka kaunokirjallisuudessa ei niin paljon sodalle sellaista tarkkaa määritelmää ehkä pyritä antaakaan. Suomalainen sota on ehkä siinä mielessä voisi ajatella turvallinen vaihtoehto käyttää, koska perinteisesti termiä sinne ja vainaa, eli talvinen sota tai talvisota, on siis Venäjän tutkimuksessa käytetty Suomen sodasta 1808-1809. Sitten tällaisia poliittisesti värittyneitä, missä käytetään valkoista väriä kuvaamaan
tällaista luokkataisteluasetelmaa. Sellaisia löytyy paljon, esimerkiksi valkosuomalainen sota, sota valkosuomalaisia vastaan, valkosuomalaisten sotaretki. Aseellinen selkkaus ja sotaseikkailu, tai myöskin rajakonflikti, jota nyt en edes ole tuon kirjoittanut, niin ne taas oli sellaisia termejä, joilla pyrittiin vähättelemään talvisodan mittaluokkaa, että se olisi edes täysimittainen sota. Sitten historiantieteiden tohtori Mikhail Semirjava on 1929 ja siitä eteenpäin sitten alkanut käyttää tutkimuksessaan sellaista termiä kuin maineeton sota, jonka voisi ehkä kääntää myös, se on venäjäksi siis miesnäni niittäjä vai naa, eli voisi ajatella jopa, että tuntematon sota. Ja se yleistyi sitten 90-luvulla tällaisessa neuvostovenäisessä talvisodan tutkimuksessa. Stalinin marssi tai sotaretki kuvaa tietysti sitä, kuka on pitkälti tämän talvisodan sanotaanko sielu ollut Neuvostoliiton näkökulmasta. Ja sitten ihan lopuksi vielä tällaiset turvalliset neutraalit nimitykset neuvostosuomalainen sota ja talvisota. Ja tämä talvisota on sitten myös yleistynyt sekä käännöskirjallisuudessa että ylipäätään myös Venäjällä talvisodan tutkimuksessa. Ja sitä on myös tälleen jälkeenpäin validia käyttää, koska tiedetään kuinka pitkään sota kesti, että se aika lailla hyvin haukkaa siitä sen talvipätkän. Ja tätä termiä päädyin käyttämään myös omassa gradussani. Talvisota eli sinnejä vai naa. Talvisota propagandasta ajattelin sanoa sen takia muutaman sanan, että tämä peilaa tietysti paljon siihen, miten kaunokirjallisuudessa talvisota on käsitelty. Koska sen ajan talvisota kaunokirjallisuus, jota mä tutkin, niin paljon tietysti noudatteli Neuvostoliiton valtion virallista propagandalinjausta. Esko Salminen ja Kauko Suvanne ovat tutkineet talvi- ja jatkosodassa käytettyjä propagandalehtisiä, ja he ovat listanneet sitten neljä tällaista kategoriaa, jotka heidän mielestään on sellaisia keskeisiä teemoja, jotka uudestaan ja uudestaan toistuu näissä lehtisissä. Ensinnäkin puna-armeijan ylistys, toiseksi onnelliset suomalaiset sotavangit, tästä vaan on yhden esimerkin myös sitten tuossa esitelmän aikana. Kolmas teema on, että Suomi saisi suuria alueita jostakin muualta, jos suostuisi vain luovuttamaan tämän pienen mitättömän kaistaleen Karjalan kannasta. Ja neljäs kategoria on tällaiset karikatyyrikuvat Suomen poliittisesta johdosta ja etenkin Mannerheimia kohtaan tunnettiin syvää vihaa ja halveksuntaa, mikä näkyy myös tässä viereisessä propagandalehtisessä. Mä oon tähän poiminut tähän esitykseen joitakin sen ajan propaganda- tai muita plakaatteja, jotka liittyy jotenkin tähän teemaan. Siinä Mannerheimia solvataan ihan sieltä keisarin ajoista asti, että hän on ollut siellä Veljeksen keisarin palkkasoturi ja sitten myöskin tietysti Suomen sisällissodan aikana tämmöinen teurastaja, ja sama juttu jatkuu sitten talvisodan aikana. Hän saa Briteiltä ja Ranskalta, niin Briteistä ja Ranskasta paljon puhutaan, kun alistaa Suomen työtä tekevää kansaa. Nyt päästään sitten lähemmäs jo tätä itse kaunokirjallisuusaihetta. Tähän on aluksi laittanut myös populaarikirjallisuudesta maininnan päiväkirjoista ja muistelmista, koska niitä on. Niitä myös löytyy, mutta ne ei varsinaisesti kuulu niinkään kaunokirjallisuuteen, mutta ei toisaalta myöskään ole sellaista tieteellistä tekstiä.
kantikirjallisuudesta löytyy proosasta lähinnä kertomuksia, kertomuskokoelmia tai novelleja, mutta ei oikeastaan mitään pidempiä teoksia. En yhden yhtäkään romaania siltä ajalta ole löytänyt talvisota-teemasta romaania. Runoutta on jonkun verran myös kokoelmia ja lehdissä julkaistuja runoja. Ja näyttämötaiteeseen talvisota ei kauheasti aiheellisesti ole vaikuttanut, koska no, talvisota ei ensinnäkään ehtinyt kestää hirveän pitkään ja toisaalta sitten kun se loppui, niin se ei ehkä Neuvostoliiton näkökulmasta ollut sellainen aihe, josta ihan hirveästi haluttiin kirjoittaa näytelmiä. Aikakaus- ja sanomalehtien rooli tietysti tässä näiden kertomusten ja runojen levittämisessä on ollut erittäin keskeinen, koska se on tehokkain, halvin, nopein tapa saada levitettyä nopeasti kirjallisuutta kansalle ja sinne rintamalle myös. Ja tässä on kuvassa yksi lehti, aikakausjulkaisu No Way Here, jota olen käyttänyt. Ja tässä kuvassa taas näkyy sitten Literaturmeissa Riminik, toinen keskeinen lähde. Ja tässä on lisää sitten, tässä on ne kokoelmien nimet, joita niiden kokoelmien nimet, joita käytin keskeisinä lähteinä tässä talvisota kantikirjallisuuden tutkimuksessa. Anteeksi, nyt on pakko ottaa vettä. Elikkä Yö bunkkerissa, Talvirintamalla, Rintama, Rintamapäiväkirja ja sitten nämä kaksi novellia Mariki Idukma Lyja, eli Merimiehet suksilla. Ja toinen itse asiassa hyvin paljon samasta teemasta kertova novelli Noć na Zalive, Yö Lahdella, näin vakaasti suomennettuna. Ja siinä sitten ne lehtijulkaisut vielä Znaina, Novinir, Literaturneissa, Grimmika. Toistuvat temaattiset motiivit talvisota proosassa ei ole kauhean yllättäviä, jos ajatellaan sotakirjallisuutta, mutta silti se on mielenkiintoista nähdä, kun niitä kertomuksia lukee, mitkä on sellaisia aiheita, jotka uudestaan ja uudestaan nousee sieltä esiin. Ja tässä on nyt semmoinen luettelo, tai miten voisi sanoa, tällä tavalla mä oon niin kuin ne jakanut sitten, kun niitä on sen verran tullut luettua, että sieltä pomppaa esiin tiettyjä tärkeitä teemoja. Ensimmäinen on kotirintaman tuki, jossa korostetaan siis, monissa kertomuksissa kerrotaan siitä, kuinka käydään esimerkiksi kirjeenvaihtoa ja näiden rintamalla olevien sotilaiden ja sitten kotirintaman välillä. Ja erässä Nikolai Mitrofanovin kertomuksessa Suomen lumissa, niin tämä kotirintaman roolin tuki korostuu sillä, että kun Mitrofanov haavoittuu ja hän on sotasairaalassa ja sitten odottaa kuumeisesti, että saisi kirjeitä kotona, mutta niitä kirjeitä vaan ei kuulu ja hän alkaa jo masentua, että ei häntä edes kotiin haluta ja sitten hänelle ehdotetaan, että hän lähtisi sitten jonnekin etelään lepäämään ja hänelle tietysti suurena sotasankarina tällainen kustannettaisiin. Mutta sitten lopulta käy ilmi, että tämä olikin postin ongelma, että niitä kirjeitä on oikeasti kasapäin ja häntä on koko ajan kovasti odotettu siellä kotona, mutta ne kirjat vaan eivät ole jostain syystä tulleet perille. Ja Mitrofanov ei tietenkään lähde sitten etelään, vaan haluaa lähteä heti kotiin, jossa häntä innolla odotetaan. Alan ja sotilasarvoon kuulumattomat tehtävät on sellainen teema, joka toistuu usein ja toistuu sillä tavalla, että ihminen, joka ei ole millään tavalla valmistautunut tähän tehtävään, niin tietysti kuitenkin suoriutuu siitä tehtävästä vallan vainosti. Ja tästä sekä noista kahdesta viimeisestä teemasta, niin mulla on tuossa lyhyt tekstipätkä, ne on venäjäksi, mutta mä kerron
Kerron lyhyesti, mistä siinä on puhe, tai mistä siinä kerrotaan, ja sitten miten se nyt sitten liittyy näihin yläteemoihin. Kertomuksissa on usein myös tällaisia veitikka- ja viihdyttäjähahmoja, jotka joko kertoilee koko ajan jotakin vitsejä tai sitten kertomuksia ja viihdyttää niitä tovereitaan siellä sotarintamalla, mikä on tietysti tärkeä rooli. Ja harvoin tämmöinen henkilö on päähenkilö, mutta kuitenkin hän on tietysti semmoinen keskeinen hahmo sen kertomuksen tunnelman rakentamisessa. Viimeiseen veripisaraan taisteleminen on tietysti sotakirjallisuudessa hyvin ymmärrettävää ja semmoinen ajatus, mikä halutaan sinne rintamalle viestittää, että Stalinin ja isänmaan puolesta on taisteltava ja kannattaa taistella loppuun asti. Ja tämä kuva nyt liittyy tietysti sitten ruotsalaisiin vapaaehtoisiin, joita Suomeenkin tuli ja joita kohtaan itse asiassa tässä talvista kaunokirjallisuudesta, niin nimenomaan näitä ruotsalaisia vapaaehtoisia kohtaan kohdistuu silmitöntä halveksuntaa ja vihaa, ja jotenkin se kulminoituu näissä ruotsalaisissa vapaaehtoisissa. Heidät varsinkin kuvataan yleensä hyvin pelkurimaisina ja halpamaisina ja niin edelleen. Nyt sitten tulee kolme tällaista tekstipätkää, ja tässä ensimmäisessä puhutaan Joja Karubovista, joka on sotakirjeen vaihtaja. Tämä on Fishin ja Kodakovin kertomus Jenkka Torinin vuonna Isensa, eli päivä, jona raporttia ei kirjoitettu. Joonan tehtävä siis on kirjoittaa joka päivältä, mitä on tapahtunut, mutta eräänä päivänä, kun upseeri kaatuu keskellä taistelua, niin hän on otettava langat käsinsä ja johdettava hieman hämmentyneet toverinsa sitten voitokkaaseen taisteluun. Ja tässä tekstipätkässä korostetaan sitä, että Joona siis ei ymmärrä mitään maavoimien taktiikasta, ja hän myöntää myös sen itse avoimesti. Ja siitä huolimatta hän tietysti sitten tiukan paikan tullen ottaa tämän tilanteen haltuunsa ja auttaa joukonsa mahtavaan voittoon. Panitsikiroja, eli Dejatievin kertomus sankarin muistolle, ei kerro itse tästä Aaron Kopsteinista, jossa puhutaan tässä tekstipätkässä, mutta Aaron Kopstein on juuri tämmöinen keskeinen viihdyttäjähahmo tässä kertomuksessa. Ja hän on henkilö, joka osaa lausua kulkua suuria venäläisiä runoilijoita, mutta myöskin kirjoittaa itse omia runoja. Ja tässä kerrotaan, kuinka Aaron ei saa hetkeäkään rauhaa, koska kaikki aina, kun on joku tauko rintamalla, niin silloin kaikki etsiytyvät hänen luokseen ja pyytävät Aaronia lausumaan heille jotakin. Ja viimeisessä tekstipätkässä Jevgeni Vladanskin novelli, nämä suksilla olevat merimiehet, niin tästä novellista poimittu pieni pätkä, jossa yliluutnantti Bogomnja on haavoittunut taistelussa. Ja hän sitten täällä lasaretissa maatessaan on koonnut muista haavoittuneista sotilaista oman tällaisen niin kutsutun invalidikomppaniansa. Ja tässä tekstipätkässä Bogomnja anoo prikaatin komentaja Denisevicia, että hän saisi lähteä tämän invalidikomppanian kanssa mukaan seuraavaan taisteluun, koska kaikki kun yhdestä suusta pyytävät, että he saisivat palata rintamalle. Ja tämä oli tietysti viimeiseen veripisaraan taisteleminen teemaltaan. Talvisotan runouden lähteinä, tai semmoinen hyvä talvisotan runouden lähde on samoin kuin kertomuksissa tai proosassa,
niin aikakausijulkaisut. Ja sen lisäksi löytyy esimerkiksi Slavikasta ainakin kaksi tällaista runokokoelmaa, Vajivieni, eli taistelupäivät, ja Vaslavu Rodini isänmaan kunniaksi. Tarjosota runoudessa on mielenkiintoista, no on sitä kertomusten kohdalla tietysti tai tämän proosan kohdalla, mutta runoudessa varsinkin korostuu jotenkin se, että siellä on sekä tällaisia tunnettuja nimiä, kuten Aleksandr Twardowski tai Evgeni Talmatovski. Ja sitten toisaalta siellä on sellaisia nimiä, jotka on joko vähän tunnettuja tai niitä ei löydy mistään bibliografioista, joka näin voisi päätellä, että siis näissä runokokoelmissa on paljon myös sellaisia runoja, joissa ehkä on jonkun sotilaan yksittäinen tunteenpurkaus rintamalta, joka on sitten hyvin sopinut Neuvostoliiton ideologiaan ja siihen, mitä sodasta haluttiin kertoa, millainen mielikuva siitä haluttiin luoda, niin sitten hän on saanut nimensä tähän runokokoelmaan yksittäisen runonsa yläpuolelle. Ja monien itse asiassa, ei kaikkien, mutta monien tällaisten tuntemattomien kirjailijoiden viereen on kirjoitettu tai alle myös heidän tämä sotilasarvonsa tai tehtävänsä rintamalla, mikä kertoo juuri siitä, että he todennäköisesti ovat sitten sotamiehiä, jotka ovat sitten kynäilleet myös jotakin siellä rintamalla ollessaan. Talvisotarunoudessa tietysti toistuu pitkälti samoja teemoja, mitä proosassakin, mutta vivahteita ja mahdollisuuksia runoudessa on eri tavalla kuin proosassa. Tämä kotirintaman tuki on sellainen, joka siellä myös toistuu. Ja huumorin kohdalla varsinkin näkyy, kuinka eri tavalla runoudessa voidaan hyödyntää kuvakieltä ja symboliikkaa, elottomien asioiden elollistamista ja niin edelleen. Kun kertomukset tai proosassa huumori ehkä eniten välittyy näiden veivikkahahmojen kautta, niin runoudessa sitä voidaan käsitellä suoremmin ja räikeämmin. Tai toisaalta taas ei suoremmin, jos se on abstraktia, mutta joka tapauksessa on enemmän mahdollisuuksia. Esimerkiksi yhdessä Evgeni Laganskin runossa, jossa suomea verrataan suteen. Sen runon nimi on Susi ja liiga, ja siinä on kolme eläintä, susi ja mäyrä ja kettu, jossa susi yrittää suostutella kettua ja mäyrää, tai yrittää esittää ketulle ja mäyrälle hyvin kilttiä, vaikka on todellisuudessa kavala, ja juo niin heidän päämenokseen jotakin ikävää. Ja sitten tulee neuvostosotilas, joka on tässä runossa tietysti ainoa henkilö, joka on ihminen, kaikkia muuta verrataan eläimiin, niin neuvostosotilas tulee ja aikoo ahdella tämän suden, mutta susi pyytää apua mäyrältä ja ketulta. Mutta neuvostosotilas ei anna suden puhua liian kauan, vaan päättää tämän päivät. Ja tässä voi sitten itse kukin miettiä, että mitä muita eläimiä nämä kettu ja mäyrä sitten voisivat olla tässä ulkopuolisessa avun pyynnössä. Kunnia ja sankarillisuus on semmoinen, jotka sanoina myös nousevat tietysti luonnollisesti tässä sotarunoudessa usein esiin, mikä on verrattavissa siihen proosan viimeiseen vesipisaraan teemaan. Uskonnollisuuden on laittanut myös tähän ja laittanut sen lainausmerkeillä, koska
uskonnollisuutta ei tietysti samalla tavalla käsitelty neuvostoajan kirjallisuudessa kuin ehkä Suomen talvisota kaunokirjallisuudessa, jossa esimerkiksi Ben Helman, joka on tästä aiheesta kirjoittanutkin, niin totesi, että Suomen talvisotarunoudessa erittäin keskeinen teema oli uskonnollisuus, mikä sitten ei tietysti neuvostokirjallisuudessa näkynyt. Tai näkyy ehkä, mutta hiukan eri tavalla. Se, miksi tässä on sukellusvene Dian aallonlaidassa, niin on sen takia, että Lebedev Match kirjoitti runon nimeltä Shuka, jossa Shuka tarkoittaa siis haukea, mutta se on myös sukellusvenen mallin nimitys. Ja tässä runossa Lebedev Match kuvaa vertaa tätä sukellusvenettä oikeaan haukeen ja kuinka se saalistaa suomalaisia raukkamaisia laivoja, jotka piilottelevat kuin jänyt pustissa. Nyt sitten hiukan näitä tekstinäytteitä vielä runoudenkin puolelta. Ensinnäkin Sergei Krasovskin runo Podarki Lyubimym, lahjoja rakkaille, jossa korostuu se, että ihmisistä on tullut yhtenäinen iso perhe ja sotilaat eivät edes tiedä, kenen käsi on laittanut nämä mandariinit tähän käärepaperiin. Ja korostetaan tietysti sitä, että koko maa on näiden suurien sotasankareidensa tukena ja haluavat heille lähettää kaikenlaisia lahjoja ja kirjoja. Ivan Sajonin runo Chistera vuota, eli puhdasta jälkeä, on runo, jossa käytetään, leikitellään kuvakielellä sillä tavalla, että tässä kerrotaan henkilöstä, joka on siviilielämässään ollut parturi, ja kun hän lähtee rintamalle taistelemaan, niin tätä hänen taisteluaan verrataan parturin työhön, ja siinä käytetään tällaista terminologiaa esimerkiksi, että kun hän heittää vaikka granaatin, niin sitten hän ajelee suomalaiset kaljuksi ja savu nousee ilmaan kuin permanentti ja niin edelleen. Käytetään tällaista parturiterminologiaa. Jevgeni Dalmatovskin runossa Stalin kerrotaan keskeisestä hahmosta, joka on jokaisessa taistelussa henkisesti läsnä. Ja kukaan, yksikään sotamies ei tule yksin, sillä hänen rinnallaan kulkee toveri Stalin. Ja tässä nyt ehkä sitten tietyllä tavalla voisi ajatella, että kun Suomessa uskonnollisuus on tärkeä teema, niin sitten ehkä se, millä monesti näyttää siltä, että korvataan sitä tällä Stalinin teemalla. Stalin on se, joka ohjaa kaikkea ja Stalin on se, joka on kaikessa mukana. Ja tietysti hänen takiaan ja hänen kunniakseen tätä asiaa tehdäänkin. Ja kukapa muu kuin isä aurinkoinen. Pavel Lashinin runossa Razgavor o pagode, keskustelun säästä, kerrotaan suomalaisesta sotavangista, joka ihmettelee, miten neuvostovenäläiset hävittäjät voivat lähteä tällaisessa kamalassa säässä tuonne taivaalle. Ja hänelle sitten selitetään, että mikään ei ole neuvostosotilaalle mahdotonta, kun rakkaus isänmaata kohtaan häntä lämmittää. Tässä viimeisessä runonäytteessä, ennen kuin siirrytään niin viholliskuviin, on tietyllä tavalla
sitten tällainen hieman käännetty uskonnollinen teema. Tässä Vasilii Yevtichumatsh on käyttänyt Lermontovin runoa pohjanaan, Lermontovin kuuluisaa runoa enkelistä, joka lentelee alkuperäisessä runossa, siis tämä enkeli lentelee taivaalla ja laulaa ylistystä Jumalalle ja ihailee kaikkea ihanaa, mitä Luoja on luonut. Ja sitten tässä Yevtichumatshin versiossa taas enkeli lentelee taivaalla ja on aivan lopen puhunut, sillä hänen pitää yrittää jotenkin pitää elossa näitä suomalaisraukkoja, mutta hän ei ehdi edes kunnolla kertomaan heille paratiisista, kun he jo ovat siellä. Ja tässä lopussa enkeli sitten kiroaa Jumalan ja sanoo, että palkkakin on niin huono ja että hän ei tätä hommaa enää jaksa tehdä, että hoitakoon ukko itse hommansa, että minä lähden nyt irtisanomaan tästä testistä. Ja tässä tietysti korostetaan sitä, kuinka neuvostosotilaalle ei voi kukaan mitään, eivät edes ne korkeammat tahot, joihin ei siis edes uskottu, mutta niin, että mikään ei vedä vertoja neuvostojoukoille. Ja tietysti, niin, tietysti tästä voi olla monta mieltä, mutta minun taatani ainakin oli sitä mieltä, että hän ei sieltä rintamalta olisi palannutkaan, ellei ukko olisi hommaa hoitanut. Suomalaisista käytetään paljon tietysti erilaisia nimityksiä sekä proosassa että runoudessa. Ihan tavallisia nimityksiä, filmisuomalaiset. Ja sitten paljon käytetään erilaisissa sanayhdistelmissä tätä valkoista väriä korostamaan luokkataistelun näkökulmaa ja sitä, että Neuvostoliitto on lähtenyt vapauttamaan Suomen työtä tekevää kansaa. Tosin tämä taustapropagandan korostukset hiukan muuttuu sodan aikana, että alkuperäinen ehkä oli vahvempana oli tämä näkökulma siitä, että suomalainen tavallinen kansa on se, jota kohtaan voi kuitenkin kokea jonkinlaista sympatiaa ja empatiaa ja heitä mennään sinne auttamaan. Mutta sitten sodan edetessä ja loppuvaiheella niin yhä enemmän propagandassa siirryttiin sitten korostamaan enemmän Leningradin turvallisuutta ja sitä, että Neuvostoliiton täytyy turvata omat rajansa. Ja siksi täytyy tämä kiihkoilija Suomi nyt taluttaa. Joten valkosuomalaiset, Vilatiili, on hyvin yleinen nimitys, jota vihollisesta käytetään. Sitten ihan tällaisia yleisiä vihollinen vastustaja nimitykset. Paljon suomalaisista puhuttiin myös tällaisina puun oksilla vaanivina tarkka-ampujina, juolachniki, joka tulee sellaista joulukuusi, eli sen voisi vapaasti kääntää kuuseiviat, tai sitten käet, kukuski, tai tikat, diakli. Se, missä näkyy, tai sitten tietysti näkyy tämmöinen poliittinen välittyneisyys myös aina, kun siellä puhutaan vaikka Mannerheimista, Mannerheimin valkosuomalainen joukko tai ranskalais-englantilaisen blogin apulainen. Se oli myös tietysti yksi teema, jota taustapropagandassa korostettiin, että Neuvostoliiton on turvattava omat rajansa, koska Britannia ja Ranska haluavat käyttää Suomea tällaisena jalustana sitten hyökkäystoimille Neuvostoliittoa vastaan. Gosti, vierailijat ja turisia, ystävät, ovat sellaisia nimityksiä, joita tietysti käytetään ironisessa merkityksessä. Ja esimerkiksi yhdessä kertomuksessa koira kutsuu suomalaisia ystäviksi, että haa, tulkaapas tänne, niin lämpimät paikat.
Sitten on vähän tällaisia kovempiakin ilmaisuja käytetty, kuten huoranpenikka, paholaiset, paskiaiset, valkobandiitit ja valkosuomalainen koiralauma tai susilauma. Viholliskuvasta yleisesti ottaen voisi sanoa sen verran, mikä nyt on varmaan muutenkin aika selvää, mutta kiteyttää näin, että puhuttiin aina niin, että Suomi olisi kiihkoilija ja Neuvostoliitto kärsivällinen. Mitta oli tullut täyteen, Neuvostoliitto oli yrittänyt neuvotella, etsiä kompromisseja, antaa Suomelle erilaisia tarjouksia, joustaa ja niin edelleen, mutta nyt on tullut raja vastaan ja nyt on mentävä vähän laittamaan suomalaisille, miten sen nyt sanoisin, taltuttamaan kiihkoilija suomalaiset. Teema, joka usein toistuu, etenkin kertomuksissa, tässä tällaisessa proosassa, on se, että suomalaisia on suuri joukko ja neuvostosotilaita pieni joukko, mikä on tietysti aika tragikoomista, kun ajattelee talvisodan oikeita voimasuhteita, mutta se toistuu siellä usein. Esimerkiksi tässä samaisessa kertomuksessa, josta mainitsin autonkuljettaja Koidasta, Fishin ja Kodakovin kertomuskokoelmasta, niin Koida ja 5 muuta sotilasta päihittävät monta sataa suomalaista tällaisessa yllätyskäljityksessä. Ja Onni Mikkonen on sellainen hahmo, josta kirjoitti Pavel Kalinitsa omassa kertomuksessaan sotavanki. Ja tämä oli nyt juuri se yksi propagandateema, Suomen onnelliset sotavangit. Onni Mikkosesta siis kerrotaan, että hänen omat joukkonsa ovat hänen hylänneet tällaisessa perääntymistilanteessa. Ja sitten hän joutuu tai pääsee sotavangiksi. Ja sitten neuvostosotilaat siellä hänelle hymyilevät ja antavat lämmintä ruokaa ja pitävät hänestä huolta. Ja sitten Onni Mikkonen ymmärtää, että nyt hän on löytänyt todellisen onnen. Mun täytyy myöntää, että mä oon ihan, onko mun ihan aikataulussa? No. Hyvä. Hyvä. Tämä on nyt ihan vihoviimeinen. Elikkä tähän päätän sitten loppukaneettiin, elikkä Ivan Kautunovin runo. Suomi 30. marraskuuta 1939, ja tämä on juuri sitä Suomen kansaa pelastamassa teemaa myöskin, jossa Kautunov kuvaa, että me tuntemuksiaan, kun he lähestyvät Suomen rajaa, me tulemme rajalle, maalle, joka on meitä jo kauan odottanut, sen kansaa, joka monta vuotta on odottanut pimennossa, että idästä saapuisi valo. Ja tähänkin pohjoiseen maahan. Ja tämä on mun mielestä oiva esimerkki siitä, kuinka vahva välinen kaunokirjallisuus on. Mun mielestä oli todella hedelmällistä ja mielenkiintoista tutkia kaunokirjallisuutta, koska se kuvastaa paljon sitä, millaisia ajatusmalleja on haluttu ihmisille antaa. Ja tätä lukiossa tulee melkein itsellekin semmoinen olo, että vau, näinkö tosiaan, kuinka ylevä ajatus ja hieno missio. Kaunokirjallisuus on siis väkevä väline, väkevä ase. Huono tässä sotakontekstissa käyttää tätä sanaa, mutta tästä päästään ehkä sitten aasinsiltana kaunokirjallisuuden ja kaunokirjallisuuden kääntämisen muruun, jonka kanssa en olisi ikinä edes kuvitellut pääsevän samalle luennolle puhumaan, mutta sitten seuraava tänne lauteille ja kiitos omasta puolestani.
Paljon kiitoksia Anna tästä erikoislaatuisesta aspektista yllä ja sen kommunikaatioista Venäjä-Suomessa kirjallisessa suhteessa. Ja siirrytään sitten vähän perinteisempään näkökulmaan, eli Martti Janhava ei luonnollisestikaan mitään esittelyjä kaipaa, mutta tuli tänne tässä välissä kuitenkin ja aion sitten hän esitellä. Martti Janhavaa me tunnemme kirjailijana, erityisesti nerokkaana esseistinä. Venäläisen kirjallisuuden näkökulmasta tietysti tunnemme hänet ennen kaikkea venäläisen kirjallisuuden suomentajana, Dostojevskin, Chekhovin, Uspenskin, monien muiden muassa loistavana kääntäjänä, pitkäaikaisen kustannusmaailman toimijana, kustannustoimittajana. Ja sitten tietysti meidän näiden sarjan näkökulmasta ehkä tärkein aspekti, venäläisen kirjallisuuden seuran puheenjohtajana. Teitä varten hän on nyt paneutunut, perehtynyt ja valmistellut esityksen kaimastaan Martti Larmista. Tervetuloa Martti. Kiitoksia Toville esittelystä. Hän tuossa vähän kauisteli. Me tietenkään tehtävä rakennetta esitystä valmistelen, vaan saadakseni kehuja häneltä kerran toisosan jälkeen. Joo, aiheeni on tänään neljännen Nikaman, ei viidennen kolonnan, vaan neljännen Nikaman mies. Joulukuussa 1961 Neuvostoliiton Suomen suurlähetystöstä lähetystössä toiminut KGB:n agentti Anatoli Galitsin ulottasi Yhdysvaltoihin. Monenlaisia säteilyvaikutuksia aiheuttaneen tapauksen jälkipuinnin yhteydessä presidentti Urho Kekkonen kirjoitti päiväkirjaansa tammikuussa 1962 muun muassa seuraavat rivit. Neuvostoliiton tarkoituksena on tuhota Suomessa kaikki Neuvostoliiton vastaiset voimat ja tuhota Suomi sisältäpäin. Aikataulua ei ole määrätty. Tärkein on poliittinen toiminta. Neuvostoliitto toimii henkilöiden avulla, jotka ovat sen painostuksen ja kontrollin alaisina. Sen alaisina korkeassa asemassa olevat henkilöt, vaikutusagentit, ovat Neuvostoliiton kontrollin alaisina syystä tai toisesta, mutta eivät Neuvostoliiton käskyn alaisina. Joskus eivät edes tiedä, että heitä käytetään. Neuvostoliiton on onnistunut soluttaa tällaisia henkilöitä hallintoon ja hallituksen rakenteeksi. Tällaisten lukumäärä on huomattavan suuri, niitä on kaikissa asemissa, hallituksessa ja yhteiskuntaelimissä. Jos ei se olemaan poliittinen kauhuromantikko tai muuten vain vauhko ääriilmiöiden tarkkaaja, tämmöinen voi tuntua liioittelevalta ja vainoharhaiselta näkemykseltä. Miksi Neuvostoliiton kokoinen suurvalta haaskaisi energiaa ja rahaa pienen Suomen soluttamiseen? Mitä vaaraa meistä olisi voinut sille olla ja mitä vapauttavaa täällä tapahtuu? Ilmeisesti kuitenkin oli, koska sellaista toimintaa harjoitettiin äänestettynä monilla elämänaloilla ja moninaisin keinoin, kuten ajan mittaan käytiin. Erääksi tällaiseksi, ei ehkä suoraan käskyn alaiseksi, mutta jossakin vaiheessa kyseenalaisellakin tavoilla yhteistyöhaluiseksi toimijaksi on osoittautunut kirjailija Martti Larni, joka muodostaa myös oman lukunsa Suomen ja Neuvostoliiton välisten kirjallisuussuhteiden historiassa. Jos tänään rupeaisin kyselemään vastaantulijoita, tietävätkö he kuka on Martti Larni, tai mitä nimi Martti Larni sanoo heille, saisin vastaukseksi lähinnä olakohauksia. Joku varttuneemman sukupolven edustaja ja itänaapurimme asioiden harrastaja saattaa epämääräisesti muistaa, että Larni oli jotenkin humoristi ja jostakin syystä Neuvostoliitossa suosittu. Mutta jo oman ikäluokan ihmisille hän on ollut vain nimi, jos sitäkään. Itse muistan tuon nimen osuneen satunnaisesti silmään jossakin vanhempien kirjehyllyssä ja sitten divareiden vähemmän haluttujen kirjojen nurkissa ja kasvoissa. Varsinaiseen Larni-ilmiöön sai ensimmäisen kosketuksen vuonna 1974 pääsiäisen aikoihin, kun seisoin Jarkko Laineen kanssa joko Moskovan tai Kiovan lentokentällä, en muista kummalla. Koneen lähtökulutuksia odotellessa tutkimme ajankirjasta jonkinlaisen kirja- ja lehtikioskin tarjontaa. Koska kysymyksessä oli kansainvälisten lentojen odotustila,
tarjolla oli muutakin kuin venäjänkielisiä julkaisuja. Eräässä pyörivässä perineessä huomasimme valkoisia kirjoja, joiden kannassa luki isoin sinisin kirjaimin Laat Larva. Telineen alemmalla hyllyllä koveli tunnemalla kannella kasvattu saksankielinen versio Larke Lacht, Lest Lachen. Jarkko poimi englanninkielisen niteen käteensä ja sanoi ymähtäen, että hän käyttäisi kyllä toista prepositiota Laat et Lachen. Lehteilimme kirjaa ja totesimme, että kyseessä oli valikoima Larnin lyhyempiä tekstejä, joita luonnehdittiin satiiriseksi. Laitokset oli julkaissut Moskovassa toiminut Progress-kustantamo, suomalaiselta nimeltään kustannusliike Edistys, joka ylipäätäänkin hoiteli Neuvostoliiton alueella tapahtuvaa muunkielistä julkaisutoimintaa. Kotimaahan palattuamme täydensin Jarkon alijäljivistä huomautuksista kertyneitä tiedonmuruja sen verran, että ymmärsin Larnin itäisen suosion saaneen alkunsa neljäs Nikanma-nimisestä romaanista, joka pilkkaa amerikkalaista elämänmenoa ja jonka Venäjä myös ilmestyi vuonna 1959. Suuren piirtein siihen tutustumisen jäi sillä erää. Kaikki kirjailijatyöhön ja profiiliin olen yrittänyt perehtyä laajemmin vasta tätä esitelmää laatissa. Lähdeaineistoa olen löytynyt niukonlaisesti, mutta senkin vähän valossa hänen uraansa sisältyy yllättäviä ja hieman arvotuksellisiakin kulkuja ja käänteitä. Werner Söderström kehittyy julkaisi aikanaan teossarjaa, johon koottiin suomalaisten kirjailijoiden elämäkerrallisia katsauksia heidän itsensä kirjoittamina tai kertomina niissä tapauksissa, kun se oli mahdollista. Vuonna 1947 ilmestynyt osa Uuno Kailaasta Aila Meriluotoon sisältää myös Martti Larnin kuvauksen taustastaan ja uransa varhaisvaiheesta. Hän syntyi 1909 ja kasvoi Pakilassa maalarimestari Juho Laineen monilapsisessa perheessä ja kävi osuuskauppakoulua. Kesälomia hän sanoo odottaneensa ahdistuksen tunteen, koska hänet pantiin paimeneen, vaikkei perhe ollutkaan varsinaisesti köyhä. Lisäksi hän harjoitti kieliopintoja, työskenteli apulaisena useissa kauppapuutarhoissa 18-vuotiaaksi asti ja siirtyi sen jälkeen liikealalle. Kuten hän sanoo, liiketoimiensa luonteesta hän ei kerro tarkemmin. Vuodesta 1937 alkaen Martti Laine työskenteli Elantolehdessä ensin toimitussihteerinä myöhemmin päätoimittajana. Kirjoittamisen muistelija kertoo aloittaneensa 15-vuotiaana ja kokeilleensa kaikkia lajeja, runoita, novelleja, seikkailutarinoita. Ensimmäistä runonsa hän sai julki vuonna 1926. 3 vuotta myöhemmin hän liittyy Nuoren voiman liittoon. Esikoisteoksena teoksensa nuorten romaanin seikkailuja Saamenmaassa hän julkaisi salonimellä Aslak Nuorti, arvellen ehkä pohjoisen soinnin lisäävän kirjan uskottavuutta. Vuonna 1933 hän lähetti Nuoren voiman liiton kilpailuun romanttisen romaanikäsikirjoituksen, jolle myönnettiin hopeaverkki. Arvosteluautokuntaan kuulunut Martti Haavio ilmoitti kuitenkin käsityksenään, että suurista taiteellisista ansioista huolimatta romaani on paikoitellen suorastaan äitellä. Äitellä oli pelottava sana lankkeutta. Ja ehkä juuri äitelyyttä peläten ryhdyin viimeistelemään eräistä nuoruuden työtä, johon yritin nyt kaiken keinoin saada verisen realismin tunne. Tuloksena oli onnetonta kansalaissotaa ja sen jälkiseurauksia kuvaileva romaani Kuilu, joka ilmestyi vuonna 1937. Kuten sanoin, en ole yrittänyt perehtyä Larnin tekemisiin ennen kuin viime kuukausien mittaan. Kuilun luettua, niin jään ihmettelemään, että en ole nähnyt sitä mainittavaa muissa yhteyksissä. En sano sitä unohdetuksi mestariteokseksi. Proosana se on köyhänlaista, pateettisen kirjaa ja paperin makuista, pitkien pitämät ne hyvät erinäisissä juonikäänteissä ja henkilöissä. Mutta 30-luvun Suomen IK-lujen vallitsemassa ilmapiirissä se on ollut varsin radikaali kirja, jonka julkaisemista voi luonnottia rohkeaksi teoksi. Voi myös sanoa, että Kuilun epäsovinnaisuudessa ilmenee sellaista kirjallista kunnianhimoa, joka Larnin myöhemmistä tuotannosta koko lailla puuttuu.
kuilu on muodoltaan tunnustuskirja. Murhasta tuomittu ja armahduksen jälkeen itsemurhan tehneen kirjailija Unto Kamaran elämäntä. Opiskeluikäisenä nuorukaisena hän joutuu homoseksuaalisen tohtori Hoon viettelemäksi. Kansalaissodassa Unto menee punaisten puolelle ja murhaa tohtori Hoon. Vankileirillä valkoiset upseerit vaativat häntä seksipalvelut. Sodan kaoottista raakuutta, kenttäsairaalan ja vankileirien olojen kuvataan mässäilevän yksityiskohtaisesti. Unto on ystävystynyt lehtimies Akin kanssa ja Akin kohtalon kuvauksessa Larkin peittelemättä mukaillut niitä kertomuksia, joita liikkui alkot Untolan eli Maiju Lassilan liikeisistä vaiheista. Kun Unto ajan mittaan yrittää eheytyä ja kiinnittää huomioon pössutunteensa naiseen, hänen mielitiettynsä Asta nimeltään ilmoittaa, että rakkaus ilman sadismia ei ole rakkaus. Avioliitto solmitaan, minkä jälkeen Asta kiusaa Untoa tämän seksuaalisen kykenemättömyyden tähden, kunnes Unto alkaa hakata purraa ja suudella vaimaan, miettien onko tämä nyt sitä sadismia. He eroavat, mutta teoksen loppukäänteessä Unto surmaa Asta. Vasta pari viikkoa sitten huomasin sattumalta, että Seppo Puttonen on korjannut kuilun 100 vuoden kirjatohjelmasarjansa, ja siitä käydyn keskustelun voi edelleen kuunnella Yle Areenasta. Ja tätä suosittelen päivän aiheesta kiinnostaa. Kuilun loppuun kustantaja, kirjailija, kustannusliike, käytännössä siis Erkki Vala, oli liittynyt kaksi suopeaa asiantuntijalausuntoa ikään kuin selustatueksi. Toisen oli allekirjoittanut Lauri Haarla, toisen Joel Lehtonen, joka oli kuollut 3 vuotta aikaisin. Kuten arvata saattaa, kuilu herätti kohuja ja kiivasta polemiikkaa. Oikeistopiirit pitivät teosta sairaaloisena ja moraalisesti vahingollisena. Minä tunsin niihin aikoihin oloni suorastaan tuvallaksi, Larkin kirjoittaa. Lueteltuaan puolustajinaan Elvendik Tuuliuksen, Haagar Ulussonin, Vihtori Laurilan ja nuoren Maija Savutien, hän nostaa esiin tieteen auktoriteetin. Viimein professori Väinö Lassilainen puuttui polemiikkiin lääkärin ominaisuudessa. Hän antoi kuilusta asiallisen psykiatrin lausunnon, jossa toteaa, että kirjassa käsitellään arkaluontoisia ja sairaaloisia kysymyksiä, mutta että se on moraalisesti erittäin tervehenkinen ja opettava. Larvi oli tuolloin 28-vuotias ja edelleen nimeltään Martti Laiho. Kuilun vastaanotto vei hänet vedenjakajalle, tien risteykseen tai temppelin harjalle, mitä käsitettä nyt sitten haluammekin käyttää. On kirjailijoita, jotka viihtyvät tulilinjalla, ammentavat innoitusta vastustuksesta ja paheksunnasta, eivätkä tohtisi haaveillakaan komeammasta uran avauksesta kuin kuilun herättämä vaihdus. Larkin ei perimmältään kuulunut heille, minkä lisäksi Erkki Vala oli todennäköisesti varoittanut häntä Pettihaan päätoimusta. Hän lopetti kaunokirjallisen työskentelyn 5 vuodeksi. Taukoa seuranneen nahanluutinsa hän kuvailee näin. Vuonna 1942 muutin sukunimeni Larmiksi, joten kuilu, tuo kiihkeän nuoruuden ajan kokeilu, jääköön Marttilaineen tilille. Samana vuonna aloin kirjoittaa uutta romaania ja koko ajan muistelin Erkki Valan kultaista neuvoa. Tein nyt joko liste siitä niin tervehenkinen, ettei se loukkaa pyhäkoulun opettajaakaan. Hyvien ihmisten kylä ilmestyi vuonna 1949 ja siinä Larmi hyödynsi paimenpoikakäsiensä muisto. Romaanin nimestä ja Valan neuvosta päätellen päättelin, että jo tuossa kirjassa Larmi siirtyi kohti humoristisen kirjoittamisen laitoon. En ole etsinyt käsiini niitä 4 romaania, jotka Larmi 1940-luvun mittaan julkaisi salanimellä Dan Aster. Nimet, sellaiset kuin Kahden maailman, Malttamaton intohimo, Lähellä syntiä ja Musta Venus, viittaavat melodraaman viehkeilyläisen erotiikan suuntaan. Lähellä syntyjä romaanin pohjalta Hannu Levinen ohjasi samannimisen elokuvan, jonka ensi-esitys tapahtui vuoden 1955 syyskuussa. 1940-luvulla Larmi vaati useita muitakin elokuvakäsikirjoituksia etupäässä Valentin Vaalan ja Hannu Levisen yhteistyökumppanina. Hella Radioon, toisin sanoen Hella Huolijoen johtama Yleisradioon, hän kirjoitti kuunnelmia ja osallistui kirjailijoiden sisälle sodan jälkeen syntyneen ryhmä 13 toimintaan. Vuonna
vuonna 1936 ilmestyneessä slaavilaisen kirjallisuuden kultaisessa kirjassa ja 10 vuotta myöhemmin ilmestyneessä Venäjän moottoressa Larmi esiintyy Blokin ja Nekrasovin, jälkimmäisessä myös Jyrkini Talon Dalmatovskin kääntäjänä, ja tietysti hän osasi Venäjää ainakin jonkin verran. Mielenkiintoista kyllä, ja mainitsemaani Uuno Kailasta aina Meriluotoon teosta valitunut laatimaansa elämäkertojen tiivistelmään, tiivistelmässä hän salaa kokonaan venäläisen kulttuuriin liittyvät ansiosa ja ilmoittaa suunnitelmiensa romanialaista, ruotsalaista ja ranskalaista luvuutta. Larmin kytkennät ja kiinnostukset näyttivät siis olleet vasemmistolaisväritteisiä ja lähinnä itään suuntautuvia. Sikäli tuntuu yllättävältä, että hän hankkiutui Yhdysvaltoihin kahteenkin otteeseen. Ensin vuosiksi 1948-1949 ja sitten vuosiksi 1951-1954. Kun jälkimmäinen jakso osuu McCarthyn aikaan, voi ihmetellä myös sitä, että hänet ylipäätään päästettiin maahan. Hän työskenteli toimittajana Amerikan suomalaisessa keskusosuuskunnan kustannusliikkeessä, joka julkaisi työväenosuustoimintalehti nimistä viikkojulkaisu. Suomeen palattuaan Larmi toimitti ja kuluttajan lehteä 10 vuoden ajan vuosina 1955-1965. Ensimmäisen suomalaisten seikkailujen uudella mantereella kuvaavan romaaninsa Minnesota palaa Larmi kirjoitti Amerikan vuosinaan. Nimensä ja merkittävän osan tapahtumasisältöä teos sai historiallisesta tapahtumasta Clocquet Moons Lakein suurpalosta, joka vuoden 1918 lokakuussa tuhosi 1500 neliömailia metsää ja viljelymaata ja 40 kylää ja kaupunkia. Keskushenkilönä on 10-vuotias Jack Hill, joka romaanin alussa saapuu elävänä kiitotavarana Suomesta, mutta ei löydä isäänsä sieltä, mistä on sovittu, ja joutuu merkillisten, osittain huvittavien, osittain kolkkojenkin tapahtumien pyörteissä. Ajoittain penkkoilevasta kerroskunnastaan ja vitsiä vääntävästä dialogista huolimatta, kirja kertoo vakavista asioista ja siitä ilmenee kirjoittajan aito myötämyyli yhteiskunnan huono-osaisia kohtaan. Kuutamaa vuotta myöhemmin Larmi julkaisi tuntutuimman teoksensa neljännen likaman. Laajuutta, jolla kirjalla on hieman vajaa 300 sivua, lajityypiltää, sitä voi luonnehtia Beijerin käväilysromaaniksi. Jere Suomalainen on lehtimies, joka tarinan alkajaiseksi joutuu kotimaassaan vaikeuksiin lähinnä totuuden rakkautensa vuoksi. Satunnainen tuttava yllyttää hänet lähtemään Amerikkaan onneansa. Jere tekee työtä käskettyä. Uudella mantereella hän muuttuu nopeasti maailman kansalainen Jerry Finniksi ja vähän verkkaisemmin Beijeriksi vasten tahtoa. Romaanin oikeuksissa käänteissä hän pääsee tai joutuu tutustumaan huijarikiropraktikon toimintaan, pika-avioliittoihin, vakuutuspetoksiin, uskonnon markkinointiin, pankkikeinotteluun, mainonnan kaikkivoipaisuuteen ja toisaalta myös esimerkiksi kulkurien eli hovoiden yhteiskuntaan. V.A. Koskenniemi oli myöhäiselläkin iällään pätevä kriitikko siltä, kun ei ajanut kirjallisuuspoliittisia päämääriä. Kirjoittaessaan neljännestä Nikamasta Valmioon vuonna 1957 hän katsoi Larmin tyylin rinnastuvan Jerome K. Jeromein, kun taas aiheen käsittelyssä hän näki Erik Linklaterin vaikutusta. Kaiken kaikkiaan hän oli kuitenkin sitä mieltä, että Larmin huumori oli karkean liioittelevaa ja liian kaukana todellisuudesta ollakseen toimivaa. Kirjallisuuslehti Parnassoon neljännen Nikaman arvosteli kirjallista uraansa tuolloin aloitunut Pentti Saarikoski. Todennäköisesti lähinnä sen tausmielessä kirjoitettu juttu on lyhyt, mutta kattava. Yhteenvedossaan Saarikoski toteaa, että kun kuvatut tilanteet ja ilmiöt ovat tuttuja kymmenistä matkakertomuksista, sattuva sananvalinta ja toimiva lauserakenne olisi voinut tehdä teoksesta jopa hauskaa. Mutta kuten hän toteaa, tyypillisesti Larmin romaani on matalaa tasoa. Sen laajimminen ei pittaustaan ryhmyrittelyä. Haparoivien, vetäväksi kerronnaksi asettumattomia lauseiden ja monesti puisevien sanavalintojen ohella olennaisena ja läpikäyvänä vikana näyttäytyy se, että kirjoittaja ei tyydy kertomaan, vaan tähdentelee itsekkäiksi tarkoittamia sanomuksia sillä seurauksella, että kaikki tuntuu enemmän tai vähemmän piinalliselta hauskan yrittämisen.
Pahinta on, että saarikkolärmi vaikuttaa asiantuntemattomalta saarikosta vielä huomauttaa. Koirat tappuvat sitä, mitä ei ole tunne, mutta haukkumisesta on pitkä matka ivaa. Arvelin, että saarikosken tarkoittamaa asiantuntemattomuuden vaikutelmaa tuo tähdentelyvirologian vahvistaa. Suuri yleisö viittasi kintaalla modernismin arkkivihamiehen ja nuoren runoilijan komentan yksimielisyydelle jaostelijoitteni kanaa vilkkaasti. Menossa on muistaakseni kolmas paajus saarikosta lopettaa juttuus. Jotta nykypäivän lukija voisi edes yrittää eläytyä 50-lukulaisten kykyyn tuottokapollisista vitsailusta, hänen pitäisi varmaan kylvettää itseään Agapeettuksen, Arjoutsin, Valentiinin ja muiden ei-aivan ensiluokkaisten tuleen hauskuttajien hengen tuotteessa. Myös itänaapurissa kirja luettiin ja hyväksi havaittiin. Lyhyesti mikä käännettiin venäjäksi, niin julkaistiin vuonna 1959 tilannetta lupaa kysymättä, kuten ajan tapa oli. Neuvostoaikaiset painokset olivat ylipäätään suuria, mutta pienellä kirjailuilta poimittu entuudestaan tuntemattoman tekijän romaania toimittiin saataville miljoona painoksena, kuten on kerrottu. Vaikuttaa siltä, että neljännessä Mikanassa nähtiin alusta pitäen merkittävää propagandistista potentiaalia. Oliko Amerikan pilkka 50-luvulla niin harvinaista, että sen kympely yhteydenkin kannatti nostaa arvoonsa? Aivan olennaista se, että pilkka ei edusti pienen, sodan hävinneen ja Neuvostoliiton ystävällisen maankirjallisuuden. Niin tai näin, myös Larjen seuraava romaani, tarkoittaa talousneuvos Minna Karlsson Kanasen värikkejä elämän muistoja tilittävä kaunis sikopaisen Venäjä jätettiin. Ja kirjeiden nimeä pidettiin sen verran tehokkaasti esille, että jossakin 60-luvun vaiheessa Larni kerrottiin olevan Neuvostoliitossa tunnetuin suomalainen Urho Kekkosen jälkeen. Kaari Utriori jonkin kouluja kesänsä venäjän kielen kursseilla jossakin Harkovan lähellä ja on muistellut minulle, miten häntä nolotti. Opettajat puhuivat hänelle innokkaasti Martti Larnista, josta hän ei ollut kuullutkaan, huolimatta siitä, että hän oli Larnin kustantajan tytär. Google harkoinen aamulla löytämäni Larnin englanninkielinen esittely kertoo, että neljättä Nikamaa ovat ihastelleet muiden muassa Fidel Castro ja Mihail Gorbachev. Eli jälkimmäinen niinkin myöhään kuin 2011 Spiegel-lehdelle antamassaan haastattelussa. Rohkenin kylläkin epäillä, ettei heidän julkilausumansa ihailu ole perustunut puhtaasti kirjallisiin asioihin. 1970-luvun jälkipuoliskolla sain itse tilaisuuden vierailla eräin lukemista innokkaasti harrastavan neuvoston matemaatikon kodissa. Juteltuun pitkän aikaa lähinnä venäläistä runoilijoista, hän käsi kohtaajasti keskustelun suomalaiseen kirjallisuuteen ja totesi tietenkin lukeneensa Tilinten Mikan. Onhan se sellainen satiiri, niin hän sanoi ympäripyöreästi ja pisteytyi hakemaan vierestä huoneesta kautuneen kirjallipareina, joka osoittautui Veijo Veren manilaköiden venäjännöksiksi. Mutta en ole varma, ymmärsinkö minä tätä ihan kaikilta osin, mutta onhan tämä nyt paljon mielenkiintoisia. Muistan leppoisen Martti Larnin, jonka ongelmana olivat sadattuhannet käyttämättömät neuvostoluvat, kirjoitti Martti Kuusi muistelmissa. Paitsi että Larnilta ei ollut kysytty lupaa hänen teostensa venäjentämiseen, hänelle ei liitetty penniäkään tekijänpalkkiota länsin valuutassa. Vaan hänen piti matkailla Neuvostoliitossa ja käyttää palkkioitaan kylpylolomiin ja hyvin aterioihin, noiden aikojen yleisen käytännön mukaisesti. Ilmeisesti Larni kävi itänaapurissa suhteellisen mieluisesti ja sai osakseen kaiken puolen hyvää kohtelua. Erään tähti hetkensä hän selosti tuoreeltaan kielisuuden prosessin Kai Laitiselle. Sen kertaisen vierailussa viimeisenä päivänä hän oli viety tapaamaan itseään Mihail Sholovia. Ja paluukoneen lähtöä oli jouduttu lykkäämään tunnin verran, kun Solove oli innostunut kertomaan juttuja. Ilmeisesti riittikoneen aikataulun muuttaminen oli noin aikoin helpompaa kuin kirjallisuusgeneraalin muistelun keskeyttämään. Venäläisten suosion Larni oli saavuttanut pilkkaamalla Amerikkaa. Enemmän kuin ymmärrettävää on se, ettei hän käyttänyt neuvostelussa saamia kokemuksia romaanissa aineista. Oletan, että hän saattoi kirjoittaa kuvauksia matkoistaan Suomen neuvostoliittoseuran lehtiin, mutta niitä minulla ei ollut mahdollisuutta käydä systemaattisesti läpi. Suomen kirjailijaliiton johtokunnan jäsen Larnista tuli vuonna 1958.
kolmivuotisen kauden 1961-64. Hän toimi liiton varapuheenjohtajana ja sen jälkeen puheenjohtajana vuodesta 1964 vuoteen 1967. Tarran puheenjohtajakausi näyttää sujuvien erityisen päähuomioita herättämättä. Kesäkuussa 1965 kirjailija liittyi sitten jyrkän vastalauseen, kun Salazar kielsi Portugalin kirjailijaliiton toiminnan ja ilmaisi sitten tukensa aloitteelle, joka Hannu Salama ja Sertti Saarikoski vuonna 1967 tekivät Kreikan sotilasjunnan harjoittamaa kirjailijoiden vainoamista vastaan. Vuonna 1966 hyväksyttiin kirjailijaliiton uudet säännöt, joissa, kuten liiton historian kirjoittanut Kai Hegelman muotoilee, liiton lähes ensimmäiseksi tarkoitukseksi nostettiin sananvapauden ja kirjailijoiden henkisten oikeuksien puolustaminen. Yksinkertaisesti kyllä, kun liiton johtokunnassa keskusteltiin helmikuussa 1966 Jyri Danielin ja Andrei Sinjavskin oikeudenkäymistä ja heille langetutuista työtuomioista, liitto päätti olla esittämättä johtolausumaa. Kokouksen puheenjohtajana toimi Martti Laarna, mutta kohtuullinen nimessä on todettava, että silloisessa henkisessä ilmapiirissä samaa päätöksiä olisi hyvin voitu päätyä jonainen myötäpäätöstä. Jos olen oikein ymmärtänyt, mihinkään suomenkieliseen julkaisuun Laarni ei antanut sitä artikkelia, jonka hän julkaisi Vitara tunneaika sieltässä vuonna 1972, ja jonka englannin on Putting History into the Horror sisällytettiin myös Larnin koosteeksi. Kirjoituksessa Larni käsitteli Aleksandr Solzhenitsynin tuolloin tuoreita, itse asiassa suomeksi vielä ilmestymätöntä teosta elokuun 14, tavalla, joka pyrki kyseenalaistamaan paitsi romaanin, myös kirjailijan itsensä. Larni totesi Solzhenitsynin kuuluvan kodittomaan intelligentsiaan, joka ei tunne eikä rakasta Venäjän kanssa. Luonnollinen voi lukea vain lievästi verrattuna viljauksena siihen, että Solzhenitsyn itse asiassa oli juutalainen, mitä hän ei ole. Romaani puolestaan oli savekkaan ja epäsosiaalisen ihmisen oppitunti historian väärentämisestä ja niin edelleen. Siteeraamani luonnollinen olen lainannut Erkki Vetteniemen teoksesta Solzhenitsyn elämä ja eetos, koska en onnistunut hankkimaan Larnin artikkelia ajoissa käsin. Näin tehdessään Larni antoi julkisen näytön siitä, että oli neuvostojohdon käytettävissä Urho Kekkosen tarkoittamalla tavalla. Hänen kannanottonsa julkaistiin, tästä referoitiin ainakin ruotsin ja tsekkoslovakian lehdissä, joten se sai näkyvyyttä ja lopulta 14 maailmanpäivänkin Euroopan laajuisessa vastaanotossa. En usko, että meillä tässä maassa olisi syytä olla ylpeitä siitä, että kaiken alkuun oli Martti Larnin kirjoittava artikkeli, totesi suomenruotsalainen venäläisen kirjallisuuden tuntija ja kääntäjä Leo Lindeberg. Uusi Suomi kiinnostui haastattelemaan Larnia, joka kuittasi kirjoituksensa pakinaksi. Mittavampaa jälkipyykkiä Larnin neuvostomyötäilijän roolista ei tuossa vaiheessa pesty, ainakaan en muista sellaisesta kuulee. Sen jälkeen, kun hänen kautensa kirjailijan puheenjohtajana oli päättynyt, häntä ei enää nähty vastaavissa luottamustoimissa. Lehtityöstään hän lienee jäänyt eläkkeelle normaalissa järjestyksessä, joskus 1970-luvun puolimaissa. Hänen viimeinen teoksensa, rutinoituneen oloinen pakinan kokoelma isät äitiyslomalle, ilmestyi vuonna 1978. Martti Larni kuoli vuonna 1993, joten hän ehti nähdä Neuvostoliiton hajoamisen ja mahdollisesti saada vihjeä omiinkin toimiinsa kohdistuneista kiinnostuksista, kuin mitä naapurin arkistot lyhyeksi aikaa avautuivat. Timo Pihavainen muistuttaa Larnin roolista Solzhenitsynin tuomitsijana ja teoksessaan Kansakunta rähmällään, joka ilmestyi 1991 ja nousi sen syksyn puheenaihekirjaksi. 5 vuotta myöhemmin Andu Rautkallio julkaisi teoksen Laboratorio Suomi, Kekkonen ja KGB 1944-62, jonka johdantosanojen toisella sivulla hän toteaa: Suomen kirjailijaliiton puheenjohtaja Martti Larni palveli KGB-tiedottajana ja nautti NKP:n keskuskomitean palkkaa. Kirjan ensimmäisessä lähdeviitteessä Rautkallio ilmoittaa saaneensa tiedon UM Krekotelin päiväkirjan merkinnöstä helmikuuta 1965 ja täydentää sitten. Martti Larni
toimi Suomen kirjailijaliiton puheenjohtajana 1964-1967. Päätoimissa yrittäjälehden päätoimittajana tarjosin näköalapaikan sosiaalidemokraattisen puolueen sisäiseen tarkkaan. Sosiaalidemokraattinen puolue oli NKP:n keskuskomitean ja Kekkosen toimenpiteiden tärkein kohde. Laakani toimitti KGB:lle muun muassa muistioita sosiaalidemokraattien tilanteesta ja raportoi heille suomalaisen älymystön edesottamuksista. Juuri ennen Laakanin mainitsemista alkulauseessaan Rautakallio kertoi Suomen ylimmän poliisijohdon peitelleen Helsingistä loikanneen KGB:n agentti Anatoli Galitsinin jälkeen. Vastikään ilmestyneen Suomen kirjailijaliiton historian kirjoittanut Kai Heilman on lukaissut Rautakallion johdantosanat huolimattomasti ja yhdistänyt kaksi toisensa liittymätöntä asiaa. Hän kirjoittaa: Helsingistä vuonna 1961 länteen loikanneen KGB-upseeri Anatoli Galitsinin tietojen ja myöhemmin avautuvideoviteläisten arkistolähteiden mukaan Martti Laarinen palveli KGB-tiedonantajana ja oli NKP:n keskuskomitean pakkarista. Jos vuonna 1961 loikanneella Galitsinilla olisi ollut tietoa Laarinen raportoimista, Laarinen määräämisen olisi täytynyt tapahtua viimeistään saman vuoden alkupuolella tai jo sitä ennen, siis varsin pian neljännen dekaman voittokulun alkamisen jälkeen. Se on periaatteessa mahdollista, mutta ei kovin todennäköistä. Tarkka tieto raportoinnin alkamisen kohdasta ei ole löydettävissä, mutta viikkaisen 60-luvun puoliväliä ja vaihetta, jolloin Laarnista oli tullut tai juuri tulossa kirjailijaliiton puheenjohtaja. Liioin emme voi tietää, kuinka kauan Laarinen jatkoi tiedonantojensa lähettämistä, mutta koska hänellä ei eläkevuosina lienee ollut erityisimpiä kontakteja sosiaalidemokraattisen puolueen sisäpiireihin tai suomalaisiin älymystöön, mitä sillä sitten tarkoitetaan, niin KGB tuskin kostui hänen mahdollisista raporteistaan sen kertaa kuin aikaisin. Niin, esitykseni alkuperäisessä ihmettelin, mitä vakoitavaa tai raportoitavaa tästä tuulipuku kansallinen liittokoulusta mukaan löytyy. Henkilökohtaisesti olen myös valmis tai taipuvainen uskomaan, että Laarinin Neuvostoliiton turvallisuuspalveluille lähettämät raportit suomalaisen älymystön tilasta ja isoittamuksista olisivat paljon hauskempaa luettavaa kuin mikään minen Googlea varsin tapaillessaan ikinä kyllä. En usko, että hän pystyy kokeilemaan yhteyshenkilönä tuottamaan sanottavasti vahinkoa isänmaalleen sosiaalidemokraattisille puolueille tai Suomen kirjailijaliitolle, mutta jättää hän tuomioista käännäystä kovin ikävän ja älyä hankintojen jälki, vaan siitä ei pääse mihinkään. Pitkän päätetyön Suomen neuvostoliittoseurassa ja sitten niin Suomen Venäjän seurassa tehnyt Turmu Manninen ei itse tavannut Laarnia, mutta muistelee kuulensa, että Laarni olisi osallistunut seuran toimintaan 1960-luvulla. Kun hän ystävällisesti kävi läpi seuran historiikin puolesta, hän huomasi yllätykseksi, että Laarnia ei teoksessa lainkaan mainita. Voi olla, että Laarnin yhteydessä seuraan olivat olettamaan ja vähäisemmän, mutta kun historiikki on ilmestynyt 1998, siis pari vuotta Rautakallion teoksen jälkeen, on myös mahdollista, että noita yhteyksiä ei ole haluttu mainita. Päivän rintalla ryhtyy vuonna 1969 Neuvostoliittovetoisen Suomen rauhanpuolustajat ry puheenjohtajaksi, tiettävästi Urho Kekkosen toivomuksesta, ja jaksoi hoitaa tuota luottamusta noin 15 vuotta, vaikka se hänen luonnolleen välillä otti. Neuvostoliiton suurlähetystön tilaisuuksissa matkoillaan ja Viktor Vladimirovin salakavena hän lienee yhdessä yhteys toistakin sivusuunsa, impulsiivinen ja tunnepohjainen ajattelija kuin oli, mutta kun hän ei mitenkään pyrkinyt salaamaan yhteyksiä, asia tuntuu toiselta. Puhuessaan Judith Rihmanista parin viikon takaisessa luennossaan Pekka Pesonen sanoi, että mitäpä hienompaa voi tutkijalle tapahtua kuin että hän pääsee henkilöksi johonkin tutkimuskohteensa teossa. Kun Pekka arvostaa suuresti Trifonovia ja kun heidän suhteisiinsa ehti vehjienkin tapaamisten puitteissa kehkeytyä henkilökohtaisen sympatian sävyä, Pekan leikkisessä huomautuksessa oli totta ainakin lippusen verran. Samoin tuskin tunsi 20 kielelle käännetty Martti Laarni, jos hän joskus myöhäisenä vuosinaan tuli ajatelleeksi, että hänen kansainvälinen maineensa
nousin lakipisteeseen sen keväällä 1972, kun amerikkalaiselle lehtimiehelle haastattelua antanut Aleksandr Solzhenitsyn rinnasti hänet Salto Mortale ja tekevään sirkuspelle. Kiitos. Kiitoksia Martille. Nyt yleisellä on mahdollisuus esittää kysymyksiä, kommentteja molempien puheenjohtajien pohjalta. Olkaa hyvä. Tavallinen kansakoulun käynyt äijä. Luin sen Martti Larnin neljännen Nikanon ja se oli minusta niin kiva sitä varten, että tulin tänne. Ja tulin nyt ajatteleeksi, että kannattaakohan minun lukea enää mitään kirjoja kuin kirjailijoita, kun myöhemmin ilmeneekin, että hänhän on täysin vakoilija, jota minä en niin kuin silloin huomannut julkisuudessa keskusteltava, mutta aina oli toinen. Nyt on toinen aika, nyt on mukava puhua tämmöisiä. Kyllä kirjallisuutta kannattaa aina lukea ja ei Martti Larni ole ainoa kirjailija, jolla on sekalaisia jauhoja pussissaan. Siis suuri kiinalainen runoilija Li Po oli todennäköisesti itsekin murhamies, mutta kun hän eli 1300 vuotta sitten, niin me emme enää niin hirveän paljon kiinni siihen asiaan. Mutta hän on muuttaa kannattaa edelleen. Akateeminen urani jäi muutaman kuukauden mittaiseksi, kun siis en niin kauhean innokas ollut silloin koulunpenkillä takaisin yliopiston penkeillä istumaan. Ja kun siinä vain aloitin opintoni syksyllä 73 päällä Venäjän kirja ja kirjallisuus, enkä ollut vasemmistolainen, huomasin aika äkkiä, että kavereita en saanut niin kauheasti näillä luennoilla, vaikka en mikään mupauksen kohteeksi toisaalta joutunut. Ja sen jälkeen jatkoin opintoja lukemalla ja käymällä erilaisilla kesäkursseilla. Mutta olen paljon kuitenkin ihmisiä, jotka... Oletko asunut Venäjällä? En ole. Olen viettänyt siellä riimittäisiä periodeja lähinnä 70 vuotta kesken. Sitten Minnalle vielä kysymys sitä venäläistä. Onko sitä suomennettu ollenkaan, pitäisi osaa venäjää, että pystyy lukemaan? No näitä kaunokirjallisia teoksia jo, jotka on muutenkin aika marginaalista kirjallisuutta, niin niitä on kyllä valitettavasti tietääkseni vain tällä alkuperäiskielellä venäjäksi. Olisin kysynyt näistä suomalaisista käytetyistä nimistä, että siinähän oli näitä vihollisnimiä, mutta mikä tämä Tsukni on sitten, että minkälainen nimi se on suomalaisista? Joo, hyvä huomio. Se on kyllä myös suomalaisten haukkuma nimi, mutta sitä ei niinkään paljon oikeastaan, hyvä huomio, jännä, että sitä ei niin paljon tuossa talvisotakaunokirjallisuudessa käytetä. Siinä on sitten käytetty tällaisia joko perinteisempiä tai sitten keksitty ihan uusia omia nimityksiä. Mä olisin vaan vielä sanonut, että onko se nyt vastaavanlainen hyväntahtoinen nimitys, kun me ollaan pekkoja ja poroja Virossa?
Joka tapauksessa mä voisin sanoa sen, että se on siis vanhempaa perua. Tavallaan että se ei ole missään tapauksessa sota-aikana syntynyt. Niin, joo, just näin. Mulla on kova ääni, mä voin sanoa näin. Ei, se ei kuulu taas, kuitenkin kuulijoiden on. Martille, miksi rupesit tutkimaan Martti Laarnia ja miksi juuri nyt? Ja sitten tälle Annalle kysymys, että kiinnostiko sinua tai vertailitko yhtään suomalaista sotapropagandaa venäläiseen, vaikkapa niin kuin verbaalisesti, ja olisiko tullut liian iso tutkimus työläs, jos olisit jatkanut tutkimusta jatkosotaan? Minä rupesin tähän hommaan silkaa hölmöyttäni, kun tuossa ennen Kilsunen seuraamme johtokunnan kokouksessa, kun suunnitellaan näitä luentosarjoja, niin suunniteltiin tätä suomalaiset kirjalliset suhteet sarjaa, niin sanoin niin suurinen suinen, niin että minähän voin tehdä tästä kaikosta niin jutun. Ja kaikki sanoivat, että juu, sehän on hyvä ajatus. Sitten kun mä huomasin, että tästä on aika vähän aineistoa ja vähän asentavaakin aineistoa, niin yritin kauheasti siis niin pinnistellä tästä aiheesta eroa, mutta emeritusprofessori nykyinen professori sanoi, että ei, se on tavattoman mielenkiintoa näin, kyllä sinun täytyy pitää se esitellä. Että tämmöisiä saa puhua ennen kuin ajattelee. Siinä taisi olla kaksiosainen kysymys, eli ensinnäkin tästä Suomen propagandasta, että kyllä nämä Salminen ja Suvanne, jotka tutki siis propagandaleittisiä jatkoja talvien jatkosodassa, he olivat tutkineet myös sitten Suomen puolella, millaista se propaganda oli ollut. Aika paljon ne noudatteli oikeastaan samoja juttuja, että esimerkiksi semmoinen toistuva teema Suomen propaganda tällaisissa lentolehtisissä oli myös tämmöinen sotavankien hyvä kohtelu. Ja ainakin jo yksi tämmöinen samantyyppinen teema, mutta sitä en tietysti niin paljon syventynyt sitten tässä työssä niiden vertailuun. Ja toisekseen, jos ottaisi mukaan jatkosodan kirjallisuutta, eli siis Neuvostoliiton näkökulmasta suuren isänmaallisen sodan, niin kyllä kirjallisuus, kaunokirjallisuus paisuisi hyvin paljon suuremmaksi. Sitten se olisi jo, en tiedä, voiko sanoa, että se olisi väikkäri aineistolla vielä jotain, vai sopisiko ne ylipäätään hirveästi niin kuin rinnakkain sitten tarkasteltaviksi. Mutta talvisota on niin ehkä erityyppinen sitten tämän juuri marginaalisen roolinsa vuoksi kuin sitten jatkosodan tai suuren isänmaallisen sodan kirjallisuus. Vielä kysymyksiä? Minulla olisi yksi kysymys ensin Martille tuosta ajatuksesta siitä, että tämä, joka ehkä hiukan implisiittisesti esityksestä kävi ilmi, että Laarnin menestys olisi ainakin osittain masinoitu. Ja mikä se olikaan sitten tuliko sulla vastaan informaatiota siitä tai ylipäätään tietoa siitä levityksestä, kenen päätöksellä sitä levitettiin, voidaanko me rinnastaa sitä esimerkiksi Hemingwayn kaltaiseen tapaukseen Russovin henkilökohtaisiin päätöksiin suhteessa Hemingwayn levittämiseen sitten tämä miljoona kopiotapaus, niin onko sulla siihen tulkinta olemassa? No mulla ei ole siitä siis niin kuin mitään kovin täsmällisiä faktoja, niin ensin sen vuoksi yritetään mitään kovin täsmällistä ja pitkälle menevää tulkintaakaan. Siis niissä lähteissä, jotka oli käytettävissä, niin oli siis epämääräisiä mainintoja miljoona painoksista ja siitä, että siis että Laarnin teoksia tosiaan käännettiin lopulta yli 20 kielelle. Kaikki käännökset eivät varmaankaan ole tapahtuneet niin kuin Neuvostoliiton sisällä tämän Progress-kustantamon kautta, mutta siis osakäännöksistä varmaan.
kuvitteliin, että lannanteoksia käytettiin muiden sosialististen maiden kielille vähän noin niin kuin Neuvostoliiton vanavedessä. Mikä määrä siitä oli siis niin kuin varsinaisesti Moskovasta käsin, Kremlistä käsin niin masinoitua ja mikä vaan siis tällaista jonkinlaista sokuliliikettä, niin en ole päässyt sitäkään arvailemaan. Et se, mikä kuten tuossa esitelmässä sanoin, että siis kun niin kuin pienen maan, pienen kielialueen entuudestaan tuntemalla kirjailija siis lanseerataan sillä tavalla isosti, että ne painostuvat heti kättelyssä miljoona paikkaa, eli sinne voi tehdä niin monta, että kirjaleviikissä puhutaan miljoonasta tai 8 miljoonasta, niin se tuntuu minusta kuitenkin sillä tavalla paljolta, että sitä niin kuin on että selvästi kysymys on jonkinlaista tämmöistä siinä niin kuin propaganda-ajatuksesta. Ja ilmeisesti siis niin myös tätä mietitty Mikamaa nähtiin lentokenttien ilmaisessa perussa, että se juuri, että mikä on todellista kysyntää ja mikä tällaista siis niin kuin, että teosta keinoilla millä hyvä selvitetään ihmisten käsiin, se viittaa tähän propaganda-ajattelun suuntaan. Neuvostoliittolainen bestseller siis. Jaetaan ilmaiseksi. Se on jo 20-luvulla tietysti käytännössä tällainen levitystekniikka. Voisiko vielä kysymyksiä? Joo, mä haluaisin Annalta kysyä, että tässä kun kuuntelin, niin aika paljon vaikutti siltä, että tai tuntuu huvittavalta, että joku lähti sitten itsekseen niin kirjoittamaan ihan tuollaista kirjaa, että olipa sotasairaalassa ja kasasin tällaisten vammaisten jengin vuodattamaan viimeiset kyberät sinne rintamalle. Niin onko sulla ensinnäkin yksi kysymys, että tai siis mulle heräsi kysymys, että onko nämä niin ollut hirveän tilattuja, esimerkiksi tämmöiset teokset, että kuka näiden takana tavallaan on ja tavallaan, että perehdyt sen yhtään niiden siihen niin tavallaan taustaan. Ja sitten toinen osa tästä kysymyksestä, että onko sulla tietoa, tai voiko ylipäätään olla tietoa, että onko kukaan yrittänyt kirjoittaa ikään kuin niinku realistisempaa näkemystä tai kuvausta tai tämän tällaista, mitkä olisi sitten niinku sen suoraan. Joo, siinä kai. Joo, siis ensinnäkin, mä yritän nyt taas palata siihen ensimmäisen kysymyksen ensimmäiseen osioon ja keskityn tuohon jälkimmäiseen, että siis kyllä selkeästi tietysti tämän ajan kaunokirjallisuus, joka on julkaistu vuosina 1939-1942, eli siinä talvisodan aikana tai vähän sen jälkeen, niin on selkeästi aika puhdasta propagandaa ja niissä tavoitteissa ja valtion siis tilaamia ja kustantamia ja se näkyy tietysti myös siitä, että mikä on se taho, joka ne on kustantanut. Ja ainakin Kipaskin mukaan tietysti on paljon sellaista materiaalia, joka on varmaan joko kadonnut tai jota ei ole ikinä julkaistu, koska sen ajan henkeä ei vaan mitenkään ole voinut olla suotavaa, että muunlaista olisi julkaistu. Ja totta kai tällainen kertomus, missä sitten invalidikompania vielä anoo kansan takaisin rintamalle, niin se onhan se selkeää, että se on räikeätä ja liioittelevaa. Mutta niin varmaan sen tyyppinen sotapropagandaa tukeva kaunokirjallisuus niin on täytynyt olla. Joo. Ja mitenkäs se on tuollaisen jälkimmäinen osio siitä kysymyksestä. Niin, että onko sulla mitään tietoa realistisista kirjoista? Niin, joo, siis totta kai talvisodasta on sitten julkaistu myöhemminkin sekä kaunokirjallisuutta että muunlaista kirjallisuutta. Ja just tämä Pavel Petrovin bibliografia, josta puhuin, niin hän on siinä luetellut, oliko se nyt vuoteen 2011, tai jotenkin tänne 2000-luvun paremmalle puolelle asti, niin on hyvin kattava bibliografia kaikenlaisesta kirjallisuudesta, mitä on
taulisotateemasta kirjoitettu. Että, et kyllä, kyllä toki löytyy, mutta tämä kirjallisuus, missä minä keskityin tässä työssä, niin oli nimenomaan tämä sota-ajan, sota-aikana julkaistu. Nyt.